No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa totuus etsivä on täällä majesteettisen ikkunaverhon edessä. Ja mä ajattelin kertoa teille siitä, että miten nykypäivänä meillä on ihan liian kiirus joka paikkaan. On otettava vähän relammin ja slowattava vähän tahtia down. Laitetaan toi ylinnappi tosta vielä kiinni, että mitään hiton riisuutumistakaan oo. Vähän vaan halusin ottaa iisimmin. Ottakaa ihan rauhassa. My mods. Jäbä, missä oot ollut? En usko. Pitäisikö valvontakamera olla sielläkin? Alibi. Mullakin. Vedenpitävä. Tuntuma. Sinänsä. Latoi. Maalasi. Eka oli punainen, toinen oli keltainen ja vika oli sininen. Sit muotoiltiin. Ja yritettiin saada mahtumaan pakettiin. Vähän hankalahan se oli, mutta kyllä se sinne mahtui sitten. Kysyttiin sitten, että onko hengitysvaikeuksia.